tosiaan, että kun vain avaat jarruvarjot, niin jotain tapahtuu. Kohtahan me se nähdään. Matti suuntaa, kyllä vaan. Mika Malmgren. Malmgrenilla on yksi kisa Pro-Stockissa EM-sarja tällä kaudella käytöllä. Se on Tierpin kisa ja siellä laittelu meni penkin alle täydellisesti hänen osaltaan ja sen takia ei sitten kisaviikonloppu kovin pitkälle kantanut, ei ole se mukana, mutta katsotaan miten Matti Suutala vasemmalla radalla sitten suoriutui tästä omasta Malmgrenilla ja mielestään sitten iisti tämän jälkeen ja Suutala vetäisee sinne 85.09 itselleen loppuun. Pasi Ahonen. Ja siinä on sitten tutut tiimiavustajat Marian Erälähteeltä viime kaudelta. Hänhän tällä autolla silloin ajoi vähän eri sävyissä oltiin silloin. Valkopunainen auto oli viime vuonna. Nyt on väri vaihtunut, kuljettaja vaihtunut, mutta tiimi on sama. Eli Jakku Holmi siellä edessä seisoskelemassa ja Marko Erälähde siellä tuulettaa oviaukosta. Ja meneekö se Vainio menee vissiin sitten ottamaan uuttopuolta. Sieltä taitaa tulla. Ja sieltä tullaan takaisin tuohon viivalle. Ensimmäisessä kilpailussahan Tero Vainio oli laittanut ykkönen 7.82. Oli hänen paras vetonsa ja sääli totta kai Vainiolta. Hän on tällä kaudella sitten hieman uudella voimalla liikenteessä. Eli oliko näin, että viime vuoden mestariauton autolaryhmästä eli Hannu Kalliomäen tekniikallahan Vainio autonsa täksi kaudeksi varusti ja se näkyy tuolla motoparkissa ja komea 78 tuli heti mieheltä pöytään. Kauden parhaat ajat meillä herran on tähän mennessä Rausti 7.93 ajan. Nähtiin motoparkissakin ja sieltä tulee vähän ja laittelu kolmanneksi. Pasi Ahonen 7.54, Viljar Määsep 7.82. Luotalaa seiskaa, sieltä olisi tarjolla tällä kertaa, jos homma toimii, mutta Suomelippu Hulmuten lähtee Laukkanen oikealta rajalta Hollola mies ja Sallan mies. Anu Flink vasemmalle puolelle ja nyt jätitetään sitten millainen veto näiltä herralta näin. Riittäisi molemmat tai Laukkanen päätyy stageen. Laukkanen menee hienosti. 7.306. Näin päin. Oikealla puolella Hannu Kallio.
ryhmässä tällä autolla 728 ajoin tuolla motoparkissa kauden avauskisassa ja nyt sitten 725 onnistunut koko tiimille sillä palkittiin jälleen Suomea-laululle. Ollemmekin 22, eli ei vielä 7 tällä verolla. Anu Mylläri, Petolahti, Teemu Pekka Latalainen ja siitä lähtee sitten heidän laittelusuorituksensa seuraavaksi. SPS-ryhmässä. Siitä menee. Nätisti kumpikin taittaa matkaa, Mylläri vetää. Ottaa kuitenkin iisisti hänkin. Eli Rostock-autolla tulee omalla autollaan testailemaan Lundströmin OL-laite tuossa testailtiin ja nyt tullaan sitten omalla Rostockerilla kokeilemaan. Ja mitäs on tällä kaudella Mankerissa? Siellä ei saanut yhtään kunnon vetoa pöytään lyötyä, joten varmasti Mankreen on täällä radalla tottunut menestymään. Nitros voitti 2010 ja jotainhan tästä herrasta kertoo se, että 2009 vuosi oli ainoa, kun hän on viimeisen 12 vuoden aikana DM-sarjassa mitalista. Eli aika kova on tuo rekordi, 3 kultaa, 3 hopeaa ja 3 pronssisijaa, joten se kertoo osittain siitä, kuinka kovat Ruotsin maalta nyt on kautta pienelle pettymys 2 kisaa ja käytännössä pisteitä mennään. Pistaamassa ja nyt se näyttää ihan vakuuttavalta, mutta puoleen matkaa ja ennen puolta matkaa laskee. Ja täytyy sanoa, että Samu Kemppainen on tällä kaudella osoittanut, että on aivan tuolla Euroopan eliitissä Superspin ryhmässä. Kauden avauskilpailun main event Santaporissa Englannissa 672 oma ennätysmies löi pöytään. Samaan 672 ylsi myös Sierpissä kauden toisessa kilpailussa. Tuhannet olivat ja sadat ovat hieman parempia siellä main eventissä, eli siellä on 672 oma ennätys. Ja eilen täällä Kemppainen käräytti pöytään sen 674, eli tasaista työtä. Viime kaudella oli vielä vähän mutkia matkassa, mutta sitten löytyi vika. Siellä oli joku piirilevy halkeamaan ja se kun korjattiin, huoma rupesi vihaisesti menee sieltä Kemppainen ja taittaa matkaa ja aikaa on 6-6. Yhtä vakuuttavana myös tässä seuraavana, eli nyt käydään sitten kansainvälistä väriä jälleen. Radalle asettuu Vaasan mies herra Parikka ja vastaan tulee sieltä sitten ruotsalainen Ulf Lehström. Parikka kyllä tuossa lainapissa lähti. Lehström pystyy Parikalle kantoihin siirtämään ja
Katsotaan, mentäisiinkö hieman siitä jopa alle sen. Pistetään Sassa kilpurin vippan päälle iskuun ensin. Suoraan uja menee, mutta lopussa saa näyttää, että himmataan. Kyllä Tami antaa mennä 274 kilometriä tunnissa. Poraisilta ja autonahan on Chevy Globalti. Yhdeksäs kausi alkamassa Pro-Stokista. Haasteellista. Mutta katsotaan millaisen iskun tiimi on saanut. Olisiko jopa kesän ensimmäinen veto tälle tiimille? Ei ainakaan kisavetoja yhtään ole EM-sarjassa. jalkainen ja 7,0